Hyvää iltaa, muruseni. Joo, just menty peiton alle, käyty suukussa ja mä sanoin, että onko kylmä mää. Että näin ikään. Mutta eipä se minun haittoo. Joo, mitäkäs mä oon tänään tehnyt? No. Tiskasin. Kaveri kävi kahvilla ja mä kävin hänen lunnan kahvilla tässä illan tuimman. Ja. Näin ikään. Niin, mä kävin lenkilläkin ja. Mitä muuta? Aina firman, tuleva firman asiat on hoidellut ja näin poispäin. Anteeksi, ei tuossa sanaa sanonut sannun, mutta se tuli vahingossa. En enää toista. Näin ikään. Katsellut autoja, jos löytyisi sellainen sopivan, niin kävi sitten jossakin vaiheessa ostamassa. Yksi tiikka olisi. Tiian vitsi, että ranskalaisessa se pinakki joskus tähän halvemmalla. Olisi myynnissä tuolla. Pohjois-Karjalan alueella sanottaa näin ikään. Kaveri kuskais minun, kun mulla ei korttini. Ja näin ikään. Mutta minäpä toivotan kaikille mun rumasta yötä. Olkaa immeisiksi. Ja palataan huomenna videoiden iäre. Moikka!